No, moi kaikki. Tänään mä kerron, kuinka voit tehdä muutoksia sivustoon. Ensimmäisenä mä avaan mun internetsivu. Joo, se on tämä, Sandras Site. Ja tämä sä voi katsoa, että minulla on paikka, missä sä voit etsiä, mitä sä haluaisit. Ja minulla on registration-nappi ja login ja on sections about me, feedback, contacts ja mä voi laittaa lisää, jos mä haluaisin. Ja sä voi nähdä kuvia. Tämä sä voi katsoa about my studies, news, Haapasen huvilla ja Tampereen informaatio. Tampere, kaupunki, hotellia ja museo. No, se on mummi. Okei. Mitä täytyy tehdä? Mä haluaisin, että keskellä on spesiaalipaikka ja tämä on minun linkki, mun Instagram-linkki. No nyt avaa Visual Studio Code ja sen pakko avata index HTML tämä ja toinen style CSS. Joo, open to the site. No nyt se on mun index HTML5. Tämä on pieni kartta ja sä voi katsoa missä sä olet. Esimerkiksi jos minä katson tämä kartalla on väri, harmaa väri. Joo, ja sama on missä on CSS code. Okei. Mitäs nyt? Ensimmäinen mä haluaisin tehdä central blokki. Okei. Ja mitä me kirjoitamme? Ensimmäinen on center. Okei. Ja nyt me laitamme div. Juu. Div id. Nyt kirjoitamme central block in. Ja kiinnikke. Okei. Mitäs nyt? Mä haluaisin, että follow my Instagram on he3 esimerkiksi. Juu. Ja mä kirjoitan, no en tiedä, follow my Instagram. Okei. Juu. Ja mitä mä haluaisin kirjoittaa? Informaatio. Se on P. P. Ja mä kirjoitan esimerkiksi, no en tiedä. There you could find more photos and stories. Ja mä haluaisin, että tämä on linkki. Jos te haluaisitte tehdä linkki, se on pakko kirjoittaa A ja href. Ja nyt me paista mun osoitte, Instagramin osoitte. Okei. Ja insert. Ja teemme
title. No, me voi katsoa, jos on muutoksia web-sivulla esimerkiksi. Se on pakko painaa file ja sen save, tai sä voi painaa Ctrl S ja katsomme, onko muutoksia. Tämä mä haluaisin laittaa keskiblokki. Ups. Sä voi, te näette nyt, että nyt tämä on follow my Instagram ja there you could find more photos and stories. Okei. More. Okei. Ja minä haluaisin tehdä linkki follow me tämä. Okei, kirjoitamme title. Joo, valitsimme ja follow me. Ja mitäs nyt? Se oli follow ja kiinnike ja kirjoitamme follow me. No, mitäs nyt? Haluaisin tehdä mun kood lyhemmin. Okei. Toimiko se nyt? No, katsomme. Div and yksi div ja se on pakko laittaa toinen div. Ei, center miksi. Haluaisin div. Okei, nyt Ctrl S ja katsomme, mitä on sivulla. Nyt me laitamme refresh. Ahaa, nyt on nappia follow me ja informaatio. Se on H3. Te näette, että se on bold. Ja minä haluaisin laittaa kuva. Okei. Minulla on kuva, muumi esimerkiksi, tai tämä main BG. Ja mitä me teemme nyt? Me menemme, missä on style CSS, ja haluaisin tehdä main blokki. Okei. No, missä se on? Tässä on tämä. Jos se on vihreä ja me kirjoitamme, ja tämä siis symboli, joo, se tarkoittaa, että tämä informaatio ei ole sivulla, se on mun informaatio. Minä kirjoitan, että se on main block, central block. Okei, ja mitä me teemme nyt? Kirjoitamme sharp. Onko se sharp? En tiedä. Ja central. Ja me kirjoitamme sama nimi. Central block. Central block. Ja avaamme tämä kiinnike. Okei. Ja mä haluaisin, että se on ei tosi pieni. Ja mä kirjoitan tämä. Ja joo, mä voin valita ja 100%. Okei. Ja padding. Padding on 2%. Jei. Ja 0.
nollaa. Piste ja pilkkuu. Ja mä voin katsoa, mitäs meillä on nyt. Ups. Nyt on vähän kauniimpi. Border. Border bottom. Kaksi pixel ja väri solid silver. Miksei? Solid silver. Jäi. Ja nyt the border top. Border top. Ja se on voi olla sama. No okei. Ja margin 20 pixel ja 0. Okei. No, mitäs tämä on? Ja miksi se on punainen? En tiedä. No okei, katsomme mitäs meillä on nyt. Ja minä haluaisin laittaa kuva. Ja background. Kuva on background. Ja me kirjoitamme URL. Se tarkoittaa, että se on main kansio. Ja meidän nimi on, no esimerkiksi muumi. Ja kansio, se on image, img. Ja me kirjoitamme img ja slash ja momi.jpg. Jeps. Okei. Ja repeat. X and center. Okei. Mitäs meillä on nyt? Tadam! No, se on repeat. Mutta minä haluaisin tehdä isompi ja mä kirjoitan hi. No esimerkiksi pixel. Ei. Save. Ja mitäs meillä on nyt? Nyt. Te näette, että se on iso. Joo, ja mä voin muuttaa kuvaa. Esimerkiksi meillä on main.bg. Sen me kirjoitamme main.bg. Okei. Mitäs nyt? Tadam! Okei. Se oli
keskipaikkaa. Ja tämä on mun linkki. Esimerkiksi, tadam, se toimii. Toimiiko? Juu, okei. Kiitoksia. Ja nähdään myöhemmin. Moi moi!